Tervehdys. Se olisi lähdössä liikkeelle pieni saariston rengasreitti ja lähden tästä Haahdeenniemen satamasta tai Raisiosta, eli vanhoilta kotikonnuilta 30-40 vuoden takaa, ja lähden tästä Turkuun Paraisille, sieltä Nauvoon, sieltä laivalla tänne Rymättylän päähän ja sitten huomenna lisää sieltä takaisin tänne. Siellä on rakenteilla seuraava loistoristeilijä. Tossa oli vielä viikko sitten toinenkin. Se taisi lähteä torstaina johonkin. Mihinköhän lie lähti Karibialle. Tuo oli aika makeen näköinen iso laiva kyllä. Ne on hurjan hienon näköisiä sitten kun ne lähtee tuohon Airistolle. Tuolla Uudeilla, jossa mä oon asunut viimeksi 38 vuotta sitten, mutta aika erinäköistä on. Kaikki näyttää niin paljon pienemmältä kuin silloin. Mielenkiintoista. Poikkesin tosiaan reitiltä sitten kierrän Raision semmosissa paikkoja, missä on joskus asunut ja leikkinyt pienenä poikana. Kiva nähdä miltä nää näyttää nykyään. Terve! Hassilla meni hermot. Tossa on leikkinyt pikkupoikana. Vanha lukio. 96 päässä lukiosta. Koripallokenttä on tallella, mutta vesiskenttä on parkkipaikka. Muuten näyttää ihan samalta. Nyt palataan reitille, eli suuntana sitten Turun linna. Käyn siinä vähän kurkkimassa ja sitten jokirantaa pitkin sitten hetken matkaa. Sitten lähdetään Kaarinan suuntaan ja sieltä sitten Paraisille. Varmaan ehkä uimassa voisi käydä jossain välissä, mutta saa nähdä, onko siellä sinilevää. Voi olla aika monessa paikkaa, mutta sen näkee sitten. Tullaan takaisin melkein suunnitellulla reitillä, eli tossa Jorpakon takana näkyy sitten jo Ruissalo. Tuolla on joku Expansion sit satama tai joku. Tuolla edessä sitten Ruissaloon menevä silta. Mä en oo ihan varma pääseekö tätä tietä sinne, mutta eiköhän jostakin täältä. Aikataulut kuusi ihan huolella. Tietenkin pääsivästi tosi myöhään lähtee 12 aikaa ja nyt on ehkä joku 15 kilsaa, 16 kilsaa ajettu ja pysähdin syömään. Menin jossain tämmöisessä, onks tää Martti sitten alue Turussa ja
Sit pitäis iskeä semmonen kunnon setti, että pääsis tonne Paraisille syömisen jälkeen. Toki tarvii vähän juotavaa ostaa tästä matkalta. Siellä se häämöttää kaukaisuudessa Pizza Line. Tota mä oon ottanut. Mä oon ehkä viimeksi käynyt semmonen, sanotaan nyt 26 vuotta sitten tuolla. No niin, nyt on vedetty 10 aika hyvää tahtia. Ollaan melkein jo tässä Paraisille vievällä tiellä. Ehkä tää on jopa jo se Paraisille vievä tie. Ja vähän kiritty tuota aikataulua kiinni. Ja eikä tässä ole itse asiassa aikataululla niin kauheasti merkitystä, että sit sitä jäädään yöksi mihin jäädään. Ja tietenkin huomisen aamun lautta-aikataulu on vähän semmonen, mikä pistää hiukan. Eli tarkoitus olisi, oliko se 8.40 lauttaan Nauvosta Hankaan päästä, ja se tarkoittaa sitten, jos jää vähän kauemmaksi yöksi, niin totta kai sitten vähän aikaista heräämistä, mutta katsotaan mihin asti päästään. 28,5 ajettu. Päästiin johonkin sillalle. En muista mikä tän nimi on, mutta ...35 takana ja sanotaan, että Paraisille varmaan joku 7 kilsaa. Pitää käydä kaupassa siellä. Se on varmaan viimeinen tämmönen kauppapaikka ennen sitten. Joo, 7 kilsaa. Ja sitten olisi sinne Lossille joku, olisiko about 10 tai vähän yli. Kiva välillä vähän varjoakin saada. Hyvä keli. Varmaan joku, olisiko 26 astetta. Välillä tulee pilviä, mutta aika lailla aurinkoista. Saa nähdä kuinka paljon sitä palaa. Päivä eka kärmäs. Ei kiusata sitä enempää. Makeenäköisiä taloja. Tässä on tämmönen kanaali. Siellä oli lepäilemässä jotain pyöräilijöitä ja sitten on joku Pargas keskuspuisto. Nyt vaan jostakin kauppaa ja sitten mennään kattoo sitä louhosta.
jopa makeen näköinen toi avolouhos tai miksi kutsutaankaan tossa Paraisilla. Ihan törkein iso kokoinen. Sitä ei niinku varmaan, en tiedä näkyykö videolta miten iso se on. Aika syvä ja laaja kyllä. Nyt ois about 10 siihen Lauttasatamaan, joka vie sitten sinne Nauvoon. Ja sit tarvii katsoa, että mihin kohtaan sen lautan jälkeen menee yöksi, että meneekö heti. Siinä on semmonen aika makeen näköinen, ainakin Google Mapsista katsottuna makeen näköinen semmonen kallio, joku Saaristomeren korkein kohta tai joku tämmönen. Tai sitten jos ajaa suoraan tonne Nauvoon, mutta tarvii varmaan se riippumaton paikka sitten olla jossain vähän syrjemmässä. Kattoo sit mikä on fiilis siinä kohtaa. Tosta meni äsken ohi mies Jopon kanssa ja reppuselässä ja nainen semmosen citypyörän kanssa. Ei jumalauta. Eihän me pysy peräs millään. Hiukan noloa. Ai sitä. Siellä jossain on lampaita. Kuuluu määkinä. En tiedä kuuluuko kameraan, mutta ihan semmonen meren tuoksu. Tämmönen kuuma kostea ja joku 1,5 kilsaa enää lautalle. Ja mä varmaan sit lautan jälkeen jään jo johonkin yöpaikkaan, niin katsotaan sit millainen, löytyisikö sieltä joku uimapaikka tai joku, mut voi olla, että sitä sinilevää on kyllä, tarvii vähän tsekata netistä. Jaha, pääsenkö mä ihan suoraan laivalle? Oli jääkylmä olut 4,50 tarjouksessa, niin kyllä piti ottaa. Pienempi reitti tuolla, missä lukee Raisio. Sieltä tonne Prostviikkiin. Siellä ollaan nyt. Sitten mennään Nauvosta tonne Hankoon, Rymättylään, Naantaliin ja takaisin Raisioon. Tarkoitus olisi ehkä mennä jostain tosta, ettei yöpaikka. Kaasberget. Hyvä lähteä lautalta viimeisenä, kun ei oo ketään takana tulijaa tässä ihan hetken aikaa. Aikamoinen jono tietenkin. Nyt on sunnuntai, niin porukka tulee niinku mökiltä veke. Ja sieltä tulee joku etuajo-oikeutettu selkeästi paikallinen. Pyörämatkailureitti, Saariston rengastie. Lähdetään vähän tuntemattomaan. Pitäis löytää semmonen joku luontopolku, mikä vie sinne jonnekin Kaasivuoren päälle, mutta tuntuu, ettei kartta nyt oikein tunnista sitä. Katsotaan, löytäisikö Google Maps. Ainakaan mitään kylttejä ei ole ollut, mutta ylöspäin nyt ainakin tie viettää. Polut pienenee. Luki
Google Mapsista tää on joku luontopolku ja tää nyt ehkä veisi sinne Kaasivuorelle tai mikä liian olikaan. Jolla ei tosta punkkeja. Ei tässä mitään ongelmaa maastopyörällä ole, mutta tällainen varmaan 15 kiloa painoa tekee tästä aika mielenkiintoisen aihetta. Nyt löytyi vähän oikeeta reittiä. Kynnin tuolla pienillä polulla. Tarvii kyllä tehdä oikein kunnon punkki ja hirvikärpäs tsekki, mutta nyt on polut hallussa. Tuolla näyttää olevan kohde. Pitää koittaa katsoa joku riippumatolla joku paikka. Saa nähdä miten täältä pääsee niinku kätevästi huomenna alas. Tossa olisi varmaan aika kova. Hyvä paikka. Täällä on tää huippu. Kaasperget. Tuolla näkyy kaukaan toi Rostviken lossi tai lautta. Tuolla näkyy tosi kaukaa toi Pernon telakka, Raisio tai Turku. Missä niitä loisi? Mistä mä lähdin nää käytännössä? Onpa maisemat. Tossa on Airisto. Tuolla jossain on Nauvo. Majapaikaksi löytyy tommonen aika hyvä kalliopoukamo, mutta voi olla, että on kyllä todella kuuma, kun toi kallio on nyt lämmennyt. Tässä on ainakin 500 astetta nyt. Vieläkin hikoilevaksi kello on 8. Pienen rämpimisen jälkeen löytyi tämmönen joku vanha metsätie.
pohja, niin tämän pitäisi viedä nyt sinne tielle. Sitä luontopolkua, se oli siis semmonen ihan käväinen polku. Ei mitenkään merkattu ja ei ehkä kaikista helpoin fillarilla. Ei ainakaan ajaa eikä taluttaa tämmöisten kamojen kanssa. Mennään tätä. Toinen ja viimeinen päivä. Ehdin suurella todennäköisyydellä lauttaa, vaikka toi alku taas vähän venykin, mutta vaikka kuin yritti leirin purkamisen ja sitten alku metsän läpi menemisen ajoittaa, niin, tai huomioida siihen aikaan, mutta ei se. Siihen menee yllättävän paljon. Katsotaan, tässä pitäisi joku 5 kilsaa vielä olla nauhoa ja pitäisi ehtiä siihen 8.40 auttaa. Tiereunukset on aika hyviä, ne on tommoista aika kovaa soraa, että vaikka joutuisi sinne, niin ihan ok. Tuolla sitten Rymättylän päähän sinne Hankaan. Hyvät matkustajat, saavumme Seiliin. Maihin nousu tapahtuu autokannalta. Sitten olisi lähtö kakkospäivän Rymättylä-Raisio välillä.
Jyvättylän kirkko. Sieltä löytyy Hautuumaalta useampikin sukulainen. Tehdään pikku reitti poikkeama tähän näin Rymättylän kohdalla. Käydään mökillä täyttämässä vesivarastoja. Sitten siitä Naantalin suuntaan varmaan syömään Naantalissa ja joskus siellä menisi uimaan käymästä. Loppumetrit käsillä. Piske 8 kilsaa tänään, eilen 68 ja risat. Ja nyt ollaan takaisin tässä lähtöpaikalla ja hyvä reissu. Työpaikka oli se Kaasvuori. Ehkä siitä voisi sanoa sen verran, että aivan huikeat maisemat, mutta en voi suositella sitä NS-luontopolkua, mikä sinne sitten menee. Se oli semmonen todella pieni polku, mikä ei ihan fillarilla ole tarkoitettu kuljettavaksi, että siellä pusikoissa työnsi fillaria koko matkan. En mä osaa sanoa, oliko se ehkä kilometri tai joku, mutta ei ihan herkku kaikkien retkitavaroiden kanssa, mutta jos joku löytää paremman reitin sinne, niin antaa mennä vaan. Muuten pirun kuuma, hyvä reissu kaikin puolin. Ehkä seuraavalla kerralla sitten se koko pitkä Saariston rengastie sitten, ja en osaa sanoa kuinka monen yön reissu se sitten on. Kiitti kun katsoit.